tämän vahtimestarin luokse ja vahtimestarin luokse sitten mentiin. Niin se sanoi, että pappi tulee kuuden aikaan. Mutta no hänellä ei ole niin pitkälti aikaa. Sitten se sanoi, että se vahtimestari, että voisi nyt kokoinen mennä sitten sinne papin luokse viemään. Mutta no hän ei niin pitkälti ennen kävele. No sitten vahtimestari sanoi, no voisitko sitä kokoinen kanssa kävele. Ja me mentiin sinne alakertaan ja niin vaan selviteltiin sitten niitä asioita. Ja sitten se ilohti lopulta ja sanoi, hänellä oli navu. Tämä on viimeinen reissu, ja eikä tarvinnut sitten tehdä itse murhoja. Ilossa hyppeli siitä, kun se läksi siitä kirkota, siitä poukosta. Niitä semmoisia asioita on, mutta Paavalihan siellä sanoo, jos olette herätetty Kristuksen kanssa, etsikää sitä, mikä on ylhäällä, missä on Kristus, istuu Jumala oikealla puolella. Ja jos te olette kuolleet, niin teitä elämänne on kätketty Kristuksen kanssa Jumalan. Tämä kuoleminen tarkoittaa, että se oma minä pitäisi kuolta, ennen kuin sitten voi lähteä työhönkin. Sitä ei voi ilman pyhää henkeä, niin kuin Jeesus sanoi, pysykää Jerusalemissa niin kauan, kun te pyhä henki vuotatetaan, ja sitten vasta lähtekää siihen tehtävään ja pyyhään. Ja sitten se sanoo siinä tuomatun paikassa, että kun te olette kuolleet, niin teidän elämänne on käsitetty Kristuksen kanssa. Jumalassa, kun Kristus teitä elämänne ilmestyi, silloin teki hänen kanssansa ilmestytte kirkkauteen. Ihmeellinen lupa. Ja sitten sanoo, kuole takaa maalliset jäsenet. Haureus, saatta, kiikku, pahimmat, jotka ovat epäjumalin palveluja, joista Jumalan viha tulee. Jotta, jossa te ennen elitte, jotta tämän pitää tämä vanha Aatu kuolta ensiksi, jotta se pyhä henki tulisi, niin kuin Paavali siellä sanoo, sitä hyvää, mitä minä haluaisin tehdä, minä en tee, ja sitä pahaa, mitä en haluaisi, sitä minä teen. Tämä tarkoitti siis Paavalille sitä aikaa, kun se kulki siellä ylipappien ja kirjaoppineiden ja variseuksien edustajana siellä Jeesuksen opetuslapsia vainoamassa ja sitten vasta sitten kun se siellä se Damaskun tiellä Jeesus pysäytti, niin sitten loppui tämä tehtävä. Oli hyvää tekeminen, mutta ei tehty. Ja sitä pahaa, mitä ei olisinhan halunnut tehdä, sitä hän teki. Ja nyt kun hän tällensä sanoo siellä Raamatussa, niin me on kuullut pamikki siellä puhuvat, että ihminen on tämmöinen, jotta se, sitä hyvää, mitä hän ei halunnut tehdä, sitä tekee. Ja sitä, sitä hyvää, jota hän haluaisi tehdä, sitä hän ei tee, ja sitä pahaa, mitä hän ei haluaisi, sitä hän tekee. Se tarkoittaa siis sitä, että kun hän eli vielä sen oman minänsä hallinnasta, ja sitten mulla on tuo muisti, jotta se oli vähän katkoa, niin sitten se tarkoitti siis sitä, että hän eli ennen tämmöistä huonoa elämää ja sanoi, me olemme, Paavali sanoi, me olemme hänen tekonsa luotu hyviä töitä varten Jeesuksesta Kristuksesta, jotka Jumala on eteenpäin valmista, että tämmöinen muutos tapahtuu, jotta voi hyvää tehdäkin sitten.
Mutta se tarkoitti Paavali aina sitä, että se oman minänsä hallinnassa. Ja samalla tavalla Pietari, kun sanoo Jeesukselle, jos kaikki muut kieltää, niin hän ei mistään tapauksessa sitä tee. Ja niin hän sitten kävi silleen, jotta se, niin kuin Jeesus sanoi, kukko kahtisti laulaa, niin sinä kielet minut. Ja niinhän se Pietarillekin kävi, jotta se kolmasti kielsi oikein vannottamalla. Vannotti, jotta hän ei tunne sitä miestä. Hän eli tämä Pietari vielä silloin. Pyhä henki puuttui hänen elämästä, joka ei ollut vielä tullut. Ja sen takia Jeesus sanoi, että pysykää Jerusalemissa niin kauan kuin pyhä henki vuotat, että ettei lähte liikkeelle omatoimisesti. Minä olen monien pappien kanssa joutunut keskustelemaan. Ja sitten yksikin pappi nousi, kun minä olin tuolla Joensuun, taikka Pielisensuun kirkolla olin semmoista niin kuin lähetyspiirillä, niin se papin kanssa siinä keskusteltiin, niin se sanoi pappi, jotta kun Jumala on antanut ihmiselle viisauden ja oman järjen ja ymmärryksen ja kaiken, niin sen pitää pärjätä sille. Ja meillä tuli hirveän kova ottelu siitä, että se oikein hyppäsi se pappi seisalleen ja sanoi, herra Pohjanmaalta, minä sanoin, oppa Pohjanmaalta tai Leppävirralta, niin se on aivan samanta. Ei auta mikään muu kuin se vanhan aaton ja vanhan minä pitää huoli ja tulla pyhä henki johtamaan ennen kuin lähettää työhön ja tehtävää. Mutta sitten se pari viikkoa meni, niin se tuli vastaan minua siellä Joensuun kavulla jostakin. Ja sitten ilosta saatte hirveästi ja hyppyin. Oli vissiin se muutos ja ymmärrys tullut, jotta hän ymmärsi hakea sitä pyhää, jotta lähdetään ilman pyhää henkeä. Ja sitten minä olen joutunut sitten näillekin piispoille riekisellekin joku sanomaan. Ja on kirkkoherroille ja kaikille. Minä sanon jyräten, jos on asioita, niin ei siinä auta mikään. Pakko sanoa. Aamen. Tuossa on juuri